Riemuton vahva kuulutaan ja halki suuren elämän. Soi meissä laulu syntymään. Niin paljon selkenee, kun vain hetken kuuntelee. Saa maailman rytmillään sydämemme taas sykkimään. Kun sykkivän maan meitä syleilee, jokin lauluansa hyläilee. Niin sykkivän maan meitä kuljettaa kohti paikkaa, johon kuulutaan. Mutta johtaja Rataleone, olen Rottalan Sanomien päätoimittaja. Totuus on lehteni johtolause. Tarkoitat kai minun lehteäni, ja totuus on hölmöjä varten. Olen kyllästynyt Ratkon saamaan huonoon julkisuuteen. Nyt on aika huomata minun vaikutukseni tämän maailman kulkuun. Arvoisa herra johtaja Rataleone, tarvitsette uuden imagon. Mikäs vanha sapikana? Muutaman puun kaataminen ja tyhmän eläimen hävittäminen ei merkitse, että olisin huono ihminen. Vai mitä? Tarvitsette myönteistä julkisuutta. Kävisikö mediatapahtuma? Jonkinlainen juhlatilaisuus, kuten seurapiirihäät. Voisitte ehkä nähdä näyttelijättären. Minä voisin, mutta rouvan Rataleonella voi olla siellä jotakin sanomista. Ymmärrän. Sääli, me Narina-lehdessä luomme aina erittäin myönteistä julkisuutta näillä hääjutuilla. Entä jokin vuosihääpäivä? Niitä emme juhli, emme ainakaan yhdessä. No entä jos avaisitte uuden karjatilanne Brasiliassa? Rottalan, hyvä ajatus. Mutta herra Rataleone, olette kaataneet siellä hehtaareittain metsää laidunmaiksi ja mielipidemittauksemme osoittavat, että Ratkon metsänkaато-ohjelmiin suhtaudutaan kriittisesti. Jotkut ovat sitten itsekäitä. Onhan ihmisten saatava syötävää. Niin sen teemme. Järjestämme valtavat juhlat, jonne kutsutaan kaikki Ratkon ystävät. Niin ketä? Tiedättehän ystäviä, jotka ovat valmiita sanomaan, että heidän menestyksensä perustuu pihvin syöntiin. Urheilutähtiä, näyttelijättäriä, jopa kuninkaallisia. Kuljetamme maailman lehdistön paikalle ja kuvautamme juhlavieraamme syömässä iloisina koko lihapihvejä, jotka on saatu Rottalan hienosti hoidetusta karjasta. Ja se kaikki on johtajan Rataleonen anteliaisuuden ja kaukonäköisyyden ansiota. Pidän tuosta, kuulostaa hyvältä. Panen pojat hommiin välittömästi. Onpas valtavat markkinat! Olen iloinen, että pysähdyimme Manausiin. Ostetaan Know-howlle joku lahja. Matkamuisto, tiedäthän, jotain Brasilialle tyypillistä. Minusta pitäisi nauttia tyypillinen brasilialainen lounas. No, ainakin valinnanvaraa riittää. Katsokaa noita herkullisia hedelmiä ja vihanneksia. Joo, mutta katsokaa noita häkitettyjä lintuja ja eläimiä. Haukkaparat, ne näyttävät niin onnettomilta. Paitsi tämä pikku apina tässä. Hänellä on hurjan hauskaa. Hei pikkuveijari, näytät onnelliselta. Onnelliselta, temppuilevan välttääkseni tulemasta hulluksi. Tuntuu jo paremmalta. Alkaa nykiä, ellei saa tarpeeksi liikuntaa. Kuinka jouduit tänne? Rotat pyydystivät. Kuten näette, villieläinten kauppa on täällä päin vilkasta. Mikä apina sinä olet? Olen mustanaama uakari. Winston on nimeni. En olekaan nähnyt uakaria aiemmin. Ei moni muukaan. Elämme sademetsän puiden ylimmillä oksilla. Mutta kun elätte siellä ylhäällä, miten rotat saavat teidät kiinni? Yksinkertaista kaatavat puut. Ei pahalla, mutta miksi joku haluaisi ostaa tuollaisen apinan? Lemmikiksi. Mahdollisesti. Olen kuullut, että täällä myös syödään apinoita. Voi miten hirveätä! Eikä mitään voi tehdä. Minulla voisi olla ehdotus. Kuunnelkaa. Voi kiltti, osta se minulle, se on niin söpö. En osta. En tuhlaa rahojani apinaan, joka ei osaa tehdä temppuja. Et tiedä, osaako se? Näyttää minusta kelvottomalta laiskurilta. Voisiko palvella jotenkin?
Hyvää huomenta, herra kauppias. Nämä ystäväni haluaisivat tietää, osaako tämä apina tehdä mitään temppuja. Ai temppuja? Yritä estää sitä. Se on varsinainen akrobaatti. No mikäs tähden se sitten vain makoilee? Evä on kahvitauolla. Juuri tällaista suloista lemmikkiä olen halunnut aina. Meidän on varmistettava, että se osaa temppuja. Annan kunnia sanani. Tämä on lahjakkain uakari, jota minulla on ollut kunniaa pitää häkissä. Näytä meille. Ota se pois häkistä ja teetä sillä temppuja. Loistava ehdotus teiltä. Kaskoni tullut ajatelleeksi. Ylös! Kuulehan sinä, karvahulikaani. Ellet halua päätyä apinaburgeriksi, niin näytät näille kilteille asiakkaille, kuinka viisas olet. Kelpaisko tämä? Häivytään täältä. Reitti selvä. Kukaan ei näytä seuraavan. Kumpa voisimme tehdä enemmän? Uokarit näyttäisivät tarvitsevan apuamme. Mutta emme ole vielä syöneet mitään. Hyvä on, hyvä on. Kuulehan Slowly. Mikset pistäydyt tuossa leipomossa ja osta meille jotain tosi hyvää? No, jos sinä kerran haluat. Meidän on palattava Aijain luo. Hän lienee jo päässyt kampaajalta. Tule sitten perässä. Winston, oletko kunnossa? Kiitos kysymästä. Pelastitte äsken henkeni. Ei kestä kiitellä. Kumpa voisimme jäädä auttamaan teitä uokareja ratkoa vastaan? Tuhlaisitte vain aikaanne. Olemme mennyttä. Jos Ratko vielä tuhoaa sademetsää tätä vauhtia, olemme tuhoon tuomittuja toivotonta. Miten sinä puhut? Älä luovu taistelusta. Juuri sitähän Rataleone toivoo. Mitä minä voin tehdä? Sinun on kerrottava maailmalle, mitä Ratko tekee uokareille. Puhu itsesi puolesta. Kuka minua kuuntelisi? Olen vain apina, josta ei ole kuultukaan. Eikä kuulekaan, jos et ala protestoida. Ei se hyödytä. Olemme mennyttä. Tuo oli surkeinta, mitä olen kuullut. Sinun on ajateltava positiivisesti. Olet oikeassa. Tietenkin olet. Hei, te siellä! Oh-oh, vaikeuksia. Tänne päin! Ei jalkakäytävät kelepaa. Nämä onkin niille, joilla on aivoja. Meemme pois, se ei ole vielä valmis. Anteeksi? Tää on isonlainen kakku. Siltä näyttää, isompaa en ole nähnyt. Sanoin pomoillesi, ettei se valmistuisi ajoissa. Pomo? Senior Rataleone, eikö sä lähettänyt hakemaan kakkua? Eikä, tulin ostamaan hillamunkkia. Siinä se on. Eipä oo. Olen valmista. Mähän sanoin, että se täks päiväksi. Työskentele paras vauhti. Kakkuni on taideteos. En pysty pusertamaan niitä noin vain. Rataleone pusertaa kyllä sinua, ellei se valmisti juhliajoissa. Hei, tajut sä, että nämä uuden karjatilan avajaiset on mediatapahtuma? Joo, meillä on isot hipot. Ja tää kakkuviritelmä tulee olemaan koko juhlien keskipiste. Saat 20 minuuttia. Sun onneksi meillä on muitakin ostoksia. Hei Winston, luulin, että olisit matkalla takaisin sademetsään jo. En palaa kotiin vielä. Ystäviltäni ymmärsin, että täällä on tärkeämpää työtä. Mitä työtä? Maailman on saatava tietää uokarien kohtalosta. Tarvitsen julkisuutta. Ehkä sinun pitäisi pitää juhlat niin kuin Rataleone. Pitääkö Rataleone juhlat? Joo, karjatilansa avajaisten kunniaksi tänään. Hän on kutsunut sen, mikä se oli, sen median. Niin vai? Oi, Johan on valtava. Ja maistuu hyvältä. Ala tulla. Mitä teet? Piiloudun kaakun sisään tietenkin. Se on Rattalan juhlia varten. Aivan. Siellä minä ilmestyn kakusta ja kerron tiedotusvälineelle, mitä Rataleone tekee sademetsille. Onkohan se oikein hyvä idea?
Se on paras mahdollisuuteni saada julkisuutta. Pistä kunnolla vastaan sanovat ystäväsi. Nyt, laita koriste paikalleen. Lykkäätykää vaan! Paljon kiitoksia. Luulin hänen vain ostavan kakkua. Ties, vaikka olisi alkanut leipoa sitä. Sieltä hän tulee. Vauhtia, Slowly, ala tulla! Hetkinen! Minulla on kerrottavaa teille! Älä siinä höpötä. Olemme jo myöhässä. Kyytiin jätkiä. Mutta... Katsokaa, mitä nuo rotat oikein tuolla puuhaavat. On siinä kakkua kerrakseen. Kukahan mahtaa pitää juhlat? Herra Ratalone! Kuka nyt sen juhliin menisi? Vaikka Winston. Winston! Sitähän minä yritin teille kertoa. Hän on sisällä kakussa. Kertokaahan, missä Lemmossa oikein olette. Brasiliassa on kehkeytymässä aika kimuratti tilanne. Kyllä, tiedetään. Luin juuri lehdestä, että Rataleone yrittää taas vanhoja temppuja. Ette usko tätä? Hän muka vain avaa siellä uuden karjatilan. Hänen puuhansa ovat erityisen vahingollisia, koska maa kuluu loppuun muutamassa vuodessa, jolloin hänen on kaadettava lisää metsää saadakseen karjalle lisää laitumia. Ja niin metsien kaatamiskirja alkaa uudestaan. Sillä on lisäksi vaikutusta eläimistöön. Siellä elelee erittäin harvinainen apina. Kyllä, mustanaama uakari. Kuunnelkaa tarkasti. Menkää suoraan sinne tilalle. Pikavauhtia. No sehän oli nyt ärjyllä päällä. Syystäkin. Katsokaa tuonne. Tämä on varmasti Rottala. Laskeudutaan. Alas, ylös ja ylös, alas niin kuin jojo. Kampaus menee pilalle. Shh. Tuntuuko sinusta siltä, että hän tiesi meidän katselevan? Entä tuntuuko teistä, että meitä katsellaan? Pelottavaa. Mitä ne ovat?